Hei vaan hei, tervetuloa takaisin tänne mun kanavalle ja uuden koronakirppiskierroksen pariin. Ja tänään ollaan Helsingissä, mikä on tosi siistiä ja jännittävää. Nimittäin mä en ole Helsingissä kirppistellyt oikeasti vähän aikaan. En edes varmaan joulukuussa, kun mä viimeksi olin Suomessa. Niin en ole ollut ylipäätään Helsingissä pitkään aikaan. Ja tänään aloitetaan tää kierros Puistolasta, mikä on mulle ihan entuudestaan tuntematon paikka. Puistolan asemalla siis ollaan. Eli ulkotreffit luvassa, se on hyvä. Saadaan pidettyä hyvä välimatka, vaikka itse asiassa nytkin eletään jo itse asiassa sellaista aikaa, että osa kirpputoreista tai ainakin kierrätyskeskukset siis aukeaa huomenna. Ja eks osat joistakin muista paikoista on auki, koulutkin aukeaa kohta. Itse asiassa nyt on tullut sen aika, että lähdetään tonne ulos tapaamaan myyjää. Vielä ei siis mitään näy, mutta oikeastaan mun täytyy kävellä tonne vähän pidemmällä vielä itse asemalle. Niin lähdetään ulos, metsästetään myyjä ja toivottavasti kaupat sujuu taas hyvin, eikä tuu mitään pettymyksiä. Kengät näytti kyllä ihan hyvältä. Tässä kuva. Aika hyvässä kunnossa. Mun mielestä toi koko design on tosi kiva. Mutta nyt lähdetään tonne ulos. Muista pistää tässä vaiheessa peukkoa pystyyn videolle, niin se ei unohdu. Sekä myöskin tilaa kanava, mikäli et ole vielä tilaaja. Ja muista seuraa Instassa, eli @idakristines. Niin sinne mä jaan näitä mun torilöytöjä ja kirppislöytöjä ja asuinspoa. Sitä sä et halua missaa. Siellä. Jee, vitsi. Ne on ihan kuule justiinsa sen näköisen. Mitä odotin? Ihanat. Kato. Tadaa. Kiitos näistä. Otat sä nää hetkeksi. Tähän toki. Ja kävi muu. Joo. OJ Bimson. Ei siistiä. Noin. Hyvä. Mahtavaa. No niin, hyvä. Kiitos näistä. Moi moi. Niin, tultiin sitten seuraavan toriostoksen hakuun ja siellä se on. Näkyy siis tuolla portissa kiinni toi mun ostos, kuten viestissä lukikin, että vihreän portin vieressä, niin siellä se on valmiina, niin käydään hakemassa ja maksetaan. Siellä se on. Katsotaan sitten vielä vähän. Kiitos. Voi, se on hieno. Tosi hieno. Siitä me maksamme nyt 15 euroa. Mietin, kun tässä rupes itse tinkkaamaan. Jep. Laittaa eka kympin, sit tulee pyydä rahaa. Kolme euroa. Niin. Joo, ei. Me maksataan nyt 15, koska siis toi on nahkaa ja se on vanha H&M, kuten näkyy. Niin näitä mä metsästän. Nyt on takki haettu. Siellä se on takapenkillä. Tuolla noin. Ja mä laitan vielä tolle myyjälle viestiä. Hän oli niin ihana ja noi kaupat suju aivan täydellisesti ja tosi ihanasti ajateltu, että se vaate oli jo valmiiksi jätetty tohon portille, niin ei tarvinnut kohdata ketään. Seuraava ostos on Arabiassa, eli lähdetään ajeleen sinne päin, jonnekin etelämpään päin. Sinne lähdetään hakemaan itse asiassa tämmöstä blazeria, minkä mä bongasin vaatepaketista. Ja jos käytätte toria, niin varmasti tiedätte tämän konseptin. Eli vaatepaketti on siis pakettivaatteita. Wow. Ja yleensä ne kuvat on siis tämmösiä, mistä ei oikein meinaa saada selvää, ellei niitä oikeasti ole kuvattu lähemmin ja hyvässä valossa, mutta mä en useasti näistä löydä mitään tai en koe, että yksi kokonainen paketti olisi niinku täynnä sellaisia tuotteita, mitä mä käyttäisin. Mutta
Tähän tuli poikkeus. Tollasen blazerin sitten bongasin yhdestä vaatepaketista. Ja kuinka ollakaan, sekin on vanhaa H&M:ää. Eli mulla on tällainen hennesputki päällä. Toi kuosi on ihanan näköinen. Musta tuntuu, että siinä on vähän tommosia vihreän tai sinisen sävyjä, mitkä on mulle tosi jees. Niin. Ja itse asiassa, kuten huomaatte, niin mulla on tänään sinistä päällä. Ja siis, voitteko kuvitella, että tääkin oli torilöytä. Ja mitähän talon hintaa? 7 euroa ehkä. Tällainen vintage pusero. Ihanat nopit. Niin mä oon nyt innostunut sinisestäkin. Mä en tiedä, kuka mä oon enää. Koska sininen ei ole ikinä ollut mun juttu. Mut nyt se on, joten lähdetään metsästään tätä blazeria. Kaksi minuuttia, niin sillä ei mitään väliä, mutta jos me lähdetään painaa tuonne ennen kuin saatanan eräretki tuonne saaristoon, niin sit se pitää kääntää. Sä oot nyt väärinpäin parkissa. Elä sen kanssa. Kohta sieltä tulee kuule sakottajan. Just. Onko? No en mä tiedä. Tori todellisuus hytistää kylmässä täällä. Ei olekaan ihan niin lämmin. Ja nyt joudutaan vähän odottaa myyjään. Mutta mitä vain Toriosta sitten eteen. Pitäisikö kukaan kautta? Niin just. Blazerinainen! Joo. Otetaan tähän nuotio pystyyn. Pikku notski. Joo. Kartanto puutosta. Joo. Ei vitsi siis, me ollaan nyt Arabiassa. Ja täällä on kyllä tosi kaunista. Kuvat tonne. En sieltä varmaan näe nyt mitään. Mutta siellä tosi kurantaja. Kaunista. Kyllä mä ihan täällä voisin asustella. On! Okei, okay, no haluatko sä ennemmin käteistä vai? Nyt mä näen tuon kolikon näille, ehkä mieluummin nopille peikille. Ihan siis kyllä mä voin silläkin. Ei, me just tässä tajuttiin, että ei ole mitään muuta käteistä, ruvettiin katsoa. Niin, niin olisi löytynyt myös 20 penni nappi. Eikö semmoset? Okei. Okei, sitten. Oh my god! Toi on ihan väri! Tää on joo, mä kans tykkään. Siis toi on... Onks jäänyt jotenkin käyttämättäni? Joo, toi oli ihana sävy ja vyö ja kaikki. Joo, aivan ihana. Ja kiitos kassistakin. Se menee siellä kätevästi. Joo. Se mobile pay hetkinen, mä avaan sen. Hei, mulla oli itse asiassa valmiina. Oli ihan sinikkas ihmisiä. Joo, joo, mulla oli se tässä valmiina. Noin, se meni. Rupeeko sataa? Vähän ei, me piti mennä käveleen. Se meni nyt. Noni, hyvä. Hyvä, kiitos joo. Paljon. Moi moi. Otetaan napit ja markat tolteen. Älä kuva, älä kuva. Laita se pois päälle. Jees, siinä oli tämänkertaiset toriostokset. Ja mä olin näihin kaikkiin kolmeen löytöön tosi tyytyväinen. Siis ensinnäkin ne nahkasandaalit näytti ihan moitteettomilta. Ne oli nahkaa, ne oli mun mielestä vielä Portugalissa valmistettu. Eli siis ihan huikea löytö 5 eurolla. Ja 15 euroa siitä nahkasesta H&M-takista. Täällä vähän sataa nyt. Hoidetaan tää homma loppuun nopeasti. Mut se H&M vanha nahkatakki, niin ihan siis ihan mieletön löytö. 15 euroa mun mielestä tosi kohtuullinen tommosesta. Ja sitten siis tämä päivän viimeinen ja ehkä ihanin löytö. Niin näytetään sitä nyt vielä kokonaan täältä kassista. Elikkä tämmönen H&M blazeri. Ja musta tuntuu, että tässä on ihan jotain villaa. Aivan ihanat sävyt ja siis niin sulonen tää narukiinnitys, tää vyö tässä, aivan ihana, niin mä oon näistä kaikista tosi tyytyväinen ja siis onneksi tultiin, onneksi lähettiin. Mutta siinä oli tämänkertainen video, kiitos tosi paljon, että lähit mun matkaan mukaan tänäänkin tekemään torilöytöjä. Toivottavasti tykkäsit videosta, laitat sille peukkua pystyyn sen kunniaksi. Myöskin tilaat kanavan ja pysyt kuulolla seuraavia videoita varten, niin nähdään ensi kerralla. Moi moi!